Jammars vastaus Linko parissa. Nyt me ollaan takaisin uuden, tai takaisin siis ollaan ensimmäistä kertaa yhteisökartan parissa tällä kanavalla, ainakin mun mielestä. Tänään pelataan nimittäin sen nimistä tota, niin yhteisökarttaa, kun, wow, mitä tapahtuu? Ja ja tota, niin, se, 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 se ei ole se tota niin kartta nimi, kun siis tosiaan pelataan Parkour School nimistä tota noin niin, öö, karttaa. Tää on sellainen kartta, mikä on niinku tuolla noin, tota noin niin, öö, niinku, niinku mikä toi onkin toi paikka, missä ladataan karttaa, niin niinku suosituin kartta, mitä on ikinä ladattu niinku parkour kartaksi. Ja mä ajattelin tosiaan, että öö, mä kokeilisin välillä pelata tällaista. Kertokaa mitä mieltä olette tästä, jos te olette näin lisää tällaisia karttoja täällä streameissä myös, niin jättäkää ihmeessä tykkäystä ja kommentoikaa ihmiset sitten alas tosiaan että millaisia noin niin... Öö, millaisia, millaisia karttoja haluaisitte jatkossa nähdä? Täällä on kaiken mahdollisia sääntöjä, täällä lukee, että älä tee sitä, älä tee tätä, lyö kaikkea mahdollista, älä lyö sitä ja jiene, jiene. Sitten lukee, että jos joku näistä äh, säännöistä, noin, niin, Tekee sinut sellais, tulee sellainen olo, että ei oo hauskaa enää, niin riko sitten niitä sääntöjä. Okei, okay, okei, okay, selkeä, selkeä, selkeä. Joten, no niin, siinä tapauksessa ei muuta kuin mennä katsomaan, millainen systeemi täällä oikein on. Tää lukee, että, no niin. Öö, se odottaa, että mä pystyn lukemaan. Olettaa, että mä pystyn lukemaan, että se on ainakin hyvä juttu, eikö olekin. Aloita jo, sano tyypit, okei. Okay. Öö, haluatteko mä luen näitä kylttejä vai ei? Tässä lukee, että muistiko lukea säännöt, tosta klikataan niin pääsee takaisin tuonne sääntöhuoneeseen, niin me tehtiin jo. Öö, muista välilyönti, okei. Okay. Öö, tää alkaa ihan simpelillä. Eli toisin sanoen, välilyönnistä pystyy hyppäämään. Wow, hei. Mähän osaan tämän. Mähän osaan tämän. Wapa, hoppa, hoppa, älä. Tipu nyt, okei, okay. ei tiputa, ei tiputa, no niin, mutta pystytkö tekemään sen vinottain, älä lue kylteä, okei, okay. mutta mä voin lukea silti, jos mä tota niin nopeasti, en luke. vinottain, okei, okay. vinottain hyppyä, ei ole vaikea, tässä tosiaan tekin saatatte oppia jotain, tässä kannattaa mennä puoleen väliin ja sit hypätä, jos haluaa varmistaa sen, että pääsee varmasti läpi. Slink on koulussa, jep, just niin, okei, okay, mahtavaa, ää, nyt yritän mennä, otan noin tällaisen, mikäs toi on, tota, pylvään ympäri, okei, okay, pylvään ympäri, selkeä, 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 hyvitään vaan tälleen, kannattaa pysyä tässä pylvässä, halata sitä, hypätä ylöspäin, hypätä, top hop! No, ei mä nyt mokata helppoi! Ota, ottakaa, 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 ottakaa! Mä menen takas, mä menen takas! <coughs> mä voi vitsit! Okei, okay. tää nyt ei mennyt ihan putkeen, tää homma heti, heti mokattiin. Tää pitää olla vielä helppo hyppy. Okei, okay. tälleen vaan pylvään ympäri. Mä yritin selittää, miten tää on niin helppoa, mutta ei tää olluka. ei tää niin helppoa, kuin olisi voinut luulla, joten okei, okay. no niin! Mahtavaa! Nyt Nii mun pitää pitää shiftiä, tota, shiftiä että mä pystyn pääsemään tän. Wow! Tää oli vaikeeta. No niin, okei, okay. nyt No niin mä kuolen, jos mä tipun. Okei. Okay. No niin, mahtavaa, mahtavaa, No niin, eli tässä on tosiaan ensimmäinen checkpointti. Ja tota no niin, tosta pääsee sitten tosiaan takaisin äh, checkpointille. Ja A, tästä pystyy laittaa yön meille. Joka jälkeen kun mä klikkaan tähän, niin me saadaan tosiaan checkpointti varmaan tästä. Joten loistavaa, loistavaa. Huhuh. Ähm, kukaan ei nähnyt, että mä tipun tuossa alussa. Eihän, loistavaa. Hyvä. Äh, mikäs tää on? Mikäs tää nappula on? What? Ei se tee mitään. Okei, okay, nyt harjoitellaan sprinttausta. Okei, okay, hetken hetkinen sprinttausta. Se on että mä juoksua. Öö, 1.7 userit. Mä pelaan tällä hetkellä muuten 1.2.9 versiolla. Joten joo, siis joo, sprinttaa tälleen ja sitten katsotaan käppeä. Eli me juostaan tästä näin ja ei saa tippua noihin, joten okei, okay, tää on aika selkeä. Mä en tiedä, mitä varten me opitellaan sprinttaamista, mutta kai se on. Kai se on joku syy, mitä varten me opitellaan se. Okei, okay, älä tee tollasta! <laughs> ei saa laittaa F5 koska muuten käy huonosti. Okei, okay, no niin, no niin, no niin, no niin, niin. on pelannut tätä jo. no oh, niin, joo, mä tiedän itse asiassa, Jigokki on pelannut tätä. Sen takia mä ajattelin, että kun mä pelaan parkour täällä sen, niin mä pelaan mieluummin ehkä yksin. Okei, okay, noi no oli helppoa, koska mun ei tarvinnut sprintata. Ja tota noin, niin jos mä kävelen, tota noin, niin, niin sit mä hyppään, tota noin, niin mitä? If you walk before you jump, you'll uh, go further. Eli jos mä kävelen, joo joo, ja jos mä juoksen, niin mä hyppään vielä pidemmälle. Älkää nyt naurata siellä ei tapahtunut yhtä. yhtään mitään. Uh, jos mä hyppään liian pitkälle, niin sit mä menen liian pitkälle, sit käy huonosti. Eli wop, kävellään, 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 kävellään. Helppo, helppo, noin. Loistavaa. Sitten tässä tulee kohen blogi hyppyä, eli vähän vaikeampi. Eli tässä kuuluu hyppää wopaa. Sitten wopaa, wopaa, Vapa, näin, pikkuhiljaa mennään näitä ylöspäin. Mun mielestä tällaiset niinku lyhyet hypyt on jopa vaikeita, sen takia, koska niissä pitää oikeasti niinku tehdä sillä tavalla, että noin, niin, Öö, ei saa tosiaan mennä liian lujaa. Mä tykkään eniten sellaiset, missä pitää oikeasti mennä pitkälle, mutta, mutta kun nähdään sellaisia, että näissä saattaa oikeasti helposti mennä yli, niin se on oikeasti niinku ongelmaa välillä. Mutta joka tapauksessa, okei, okay, öö, on mahdollista hypätä ilman mistäkin, okei, okay, joten tota niin, öö, mutta halutaanko me, me sprintata? Tässä lukee, että se on mahdollista mennä ilman joten kokeile sitä. Öö, uh, me kokeilla oikeasti ilman tätä? Okei, okay, kokeillaan. kokeilla. Öö, hoppa! Miksi mä kokeilin sitä ilman sprinttiä? Okei, okay, ja me ajan ihan salatta, joten okei, okay, mä en yritä mitään ilman koska se ei ole todellakaan mikä juttu, mitä mä jakson alkaa testaamaan. Joten, no tota, niin, kertokaa ihmeessä, jos teidän mielestä toi oli ilman sprinttiä se ollut maalista, mutta sitä me ei tehdä, siellä sanotaan yhä, että älä lue niitä kylttejä, mutta mä haluan lukea niitä, että mä opin, opin että tota on niin mikä on maalista ja mikä ei, mutta näköjään toi ei ollut mahal. Huh, okei, okay, mä menisin mokata, mokata taas vaihteeksi. Se ei olisi ollutkaan kiva, jos mä olisin mokannut okei. Okay. Eli en mene ilman mä hyppään ihan normaalisti, joo. Hyvä, mä mä en usko, että tota ilman mahdollista mennä. Miten, Luuletteko te oikeesti toi ilman sprinttiä mahdollista mennä? Koska mä, mä, en usko siihen, mä en todellakaan usko, että toi on mahdollista. mennä ilman sprinttiä, mut checkpointti, checkpointti. Huh, mahtavaa. Englanti no finish on Neela. Mahtava tietää Neela, että sä oot nyt siellä. Siellä paikalla. Mä en vieläkään tiedä, mitä tää nappula tekee, mutta joka tapauksessa. Me ollaan paikalla, me ollaan täällä. Se on täydellistä. Kyltit on hyviä kavereita. Joo, joo, kyltit on ihan kiva lukea, niin tiedetään sitten vähän, mitä täällä on tarinaa. Ja teki ehkä opitte siitä jotain, että esimerkiksi neljän blogin hypyt on vaikeinta. Ja totani, siihen kannattaa juosta. Tässä on nyt kolme blogin hyppy kylläkin. Ja tota, mun pitää totani, taimata se silleen, että mä hyppään ihan tässä reunalla. Ja tota, niin okei, eli <laughs> okei, okay, mä en tekisi tota tolleen, mä en tekisi tota tolleen. Se miten mä hyppäisin ton, on se, että mä hyppäisin täältä kauempaa, mä hyppäisin kertaalle ja sit mä hyppäisin tolleen. Mun mielestä se on paljon helpompaa, miten toi ohjeisti. mutta kokeilla uudestaan silleen, että se menee woppa. Niin okei, okay. kyllä sen pääsee tolleenkin, että vaan juoksee. Ää, niin mä voin katsoa alas, se auttaa kuulemma timingeissa, eli se auttaa siinä, että miten menee, tota, niin pääsee eteenpäin. Öö, tota, noin niin. Mitä? Try rustis. Okei, okay, eli toisaan että tässä sanotaan että sprinttaat vaan täysillä. Ja tota, niin miet vaan täysillä eteenpäin. Eli toisaan sprinttipohjaa sprintti pohjaa, ja sit juostaan nämä kaikki. Se oli se, mitä siinä ohjeistettiin. Ja se on mun mielestä hyvä ohje muutenkin tällaisiin hyppy -parkour juttuihin Että kannattaa todellakin, tota, niin mun mielestä, uh, yrittää pitää sitä momenttia päällä. Nyt mä en tiedä, mitä tossa se Sanoi jotain, että hei, look, jotain mahdollista. Mutta ei mulla ole aikaa lukea sitä, kun sä käskit sprintata. Sä ois käskit sprintata täysillä, joten me sprintataan sit täysillä. Ja jos pomppii tosiaan tälle hyppiessä, niin silloin mun mielestä juoksee vähän lujempaa kuin pelkästään no, niin hypimällä. Tässä sanotaan, että se oli hauskaa. No niin, mahtavaa. Kaikki hyvä aika pitää tulla päätökseen. Eli toisin sanoen päästiin toi kenttä läpi ja nyt me ollaan tosiaan checkpointin luona. Joten loistavaa. 3 plus 1 on 4. Niin, voisin tolleen ajatella, että tosiaan kolme eteenpäin ja yksi ylöspäin, niin se on mahdollista. Mutta toisaalta, miten sä sit uhka lasket, jos onkin kolme ylöspäin ja yksi sivulle? Koska sekin on eri juttu sitten. Öm, tota noin niin... Mitä sitten? Jos on vaikea hypätä ylös, niin alaspäin on myös vaikea hypätä, sanotaan tossa. Eli mun pitää hypätä tosiaan tohon noin vaan. Wop, wop, Okei, no joo, alaspäin. Alaspäin. Joo, no ei se nyt ollutkaan vaikea, mutta mä otin hiukan damakeen, mutta se ei nyt haittaa mitään. mulle ei muuten peliäänet kuulu ollenkaan. Mä en tiedä, oliko se vaan niinku, että mulle ei vaan. Ne on vaan niin hiljaisella vai mikä juttu. Ja tota noin niin, uh, special blokkeja. Nyt hypätään special blokkien luona, joten katsotaan nytten. Uh, tota noin niin, en voi mennä reunalle. Mitä? Eikö mitä? Tota noin niin, en mä ymmärrä mitä se sanoo. You can't. Mä en voi, mitä mä en voi tehdä? tä, tä, Mitä toi sanoo? Uh, Ai, jaa, niin niin, että hyppää tän päälle. Tän päälle ei pysty hyppäämään, koska se on puolitoista korkea. Ja tosiaan, nyt tähän mä pystyn hyppäämään, ja siinä mä pystyn menemään ylöspäin. Ja nämä on muuten sellaisia mun ehkä inhokki-hyppyjä, mutta nää nyt ei oo. <laughs> Mä olin sanomassa, että nää ei oo vaikeita, mutta okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Ne sit olikin vähän vaikeampi, mitä mä luulin. Joten okei, okay. eli nää on oikeasti vähän ärsyttäviä hyppyjä, koska Näissä pitää niinku ajoittaa oma hyppynsä silleen, että käy, tota, niin, äh, ettei päästä tuon väliin. Se on välillä hankalaa, mutta jos laittaa shiftin päälle, niin mä luulen, että se on ihan ok, mutta, mutta en sitten tiedä. Etteks vetänyt tämän kokinkaan? Mä en oo vetänyt tätä kenttää koskaan. Nyt me pelataan tätä tosiaan, testata, että millainen tää on. Tosiaan joo, se oli helppo, helppo juttu, ja tota, niin nyt se on vielä vielä Äsken oli kapea, mutta on vielä kapeampi, joten pitää katsoa, mitä tästä tulee käymään. Toisaalta kun se on kapea, niin jos on tällainen pitkittäinen, niin, tää on, niin silloin se ei ole vaikea, koska siihen voi hypätä vaan niin, pitkälle kuin haluaa. Mutta sitten kun se lähtee tälle sivulle menemään, niin sit se on hiukan hankalampi, mutta ei sekään loppujen lopuksi hirveän hankalaa, kun se vaan osaa. Sitten tulee tik ne että ei näyttäisi olla mitenkään vaikeata shiftistä, kun pysähtyy. Joten kannattaa tosiaan shiftiä käyttää ja katsotaan sitten, Uu, mennään sit tästä huoppaa, Tuolla tavalla shifti, jo hyvä, kaikki hyvin ja me päästään ylös. Joten loistavaa. Oli vielä sanoi, että on tylsää, ei saa taas se on, tota, no, niin jos on tylsää, niin sitten ei kannata katsoa, mutta jos tykkää, niin sitten kannattaa katsoa. Nyt sanotaan, että pidä shiftiä. Todella paljon, älä koskaan sano mitään helpoksi. Jep, joo, mä tiedän. Mä tiedän tonne, että ei saisi sanoa koskaan, että helppo. Nyt vaan shifti pohjaan ja mennään pikkuhiljaa eteenpäin ja katsotaan, katsotaan mitä tulee käymään. Woppa, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Yes. Tässä pääsetään reunalle. Tässä ei tarvitse pitää shiftiä pohjassa, niin kuin huomaatte. Tässä voi pitää shiftiä, mutta ei tarvi, jos on tässä reunalla, koska toi blokki tosiaan on hiukan leveempi kuin tää, joten siihen pääsee päälle. Sitten tässä pitää hypätä tää näin, mennään tällä tavalla. Ja sama juttu uudestaan. Nyt hypätään taas woppa tolle. Ja sit kannattaa aina juosta tuonne se, reunaa päin, kun menee tosta noin. Ja tästä pystyisi menee niin niinku periaatteessa suoraan jo tuohon ylemmällekin, joten me voitais kokeilla sitä, eli tuohon keskimmäisen. Ups, ei mentykään, mutta sitten tästä näin vaan reunaa kohti, kun katsotaan, niin kaikki on hyvin ja päästään helposti toi. Ja sitten, tota, yrität tätä jos uskallat, mutta me ei ihan pakko yrittää tätä, mistä muualta, kun me tää? Okei, okay, no sitten me mennään. Okei, okay, valmiit? Plop, plop, Jos yes, mä pisti mä pistin shiftin pohjaan, se toimi, joten loistavaa. Ja tota noin, niin sanoit, että sä tikkaat blokkia paksumiksi. Mä tarkoitin siis silleen, että ne tulee ulos sieltä, että siihen pystyy päälle seisomaan, se oli se pointti. Pointti, mitä pystyy tekemään. Nukutaan tässä näin ja katsotaan sitten, mitä meidän seuraava kierros oikein sanoo. Eli nyt me ollaan checkpointilla numero neljä kenties. Itse asiassa tässä lukeekin checkpoint neljä, kyllä. Ja tota sitten, come hither. Mitä tulet tänne? Okei, okay, moi. Mennään tähän näin, me hypätään tohon noin, eli tosta noin, helppo. Sitten öö, me pitää hypätä tohon ja tohon, koska tossa on varmaan viiden väli. Joten me hypätään wopaa ja sitten huopaa, niin se oli helppo. Ja sitten freestylia. Mitä freestylia? Onks tää nyt freestylia? Uh, jump, but don't move a muscle. Eli hyppää, mutta älä sitten enää liiku ollenkaan, okei? Okay. Eli wop up, tosta noin, ja sitten please selviä! Yes, me selvittiin. Totta kai me selvittiin. Mountain climb, eli toisin sanoen, tota noin niin... Uh, vuoristokiipeily. Joten loistavaa. Joten katsotaan mitä tästä oikein tulee. Mennään siis hyppimällä ylöspäin. Tässä pitää tosiaan katsoa vaan. Tässä on nyt se mitä tuolla oli ihan alussa tosiaan tollaisen pylvään ympäri hyppämistä. Niin tää on sellainen juttu mikä on niinku uh, sellainen että kannattaa tosiaan uh, yrittää, yrittää mennä samalla tavalla kuin siinä mentiin. Uh, tai tällaisessa tulee tosi helposti sellaisia tilanteita. Nyt me hypätään tänne näin. Wop, ja sitten sen jälkeen näin. Tupla V mun mielestä kannattaa melkein koko ajan pitää pohjassa. Ja uh, hiirellä mieluummin kääntää sitä että mihin suuntaan menee. Se on mun mielestä paljon helpompi. Helpompi sillä tavalla. Öö, uh, sen takia, että tos kestäisi mennä tunti. Mä en itse asiassa tiedä, kuinka tässä pitäisi mennä. Mä en tiedä, itse asiassa loppuuko tää jo tonne. Mä luulen, että se loppuu jo tonne. Mä en, mä, niinku oletin, mä katsoin jonkun videon, mikä kesti niinku, oliko se 20 minuuttia. Ja tota niin siinä uh, se leikkeli sen video aika paljon. Niin mä ajattelin, että tota no niin, että mulla menisi sitten pidempään. Mutta toisaalta nyt mä ainakin ollaan tässä kohtaa täällä asti jo hetkinen. Kuulusko tänne edes mennä? Kuulusko tänne edes mennä? Tänne ei varmaan kuulunut mennä. vai onko se toi trapdoor, mitä pitää painaa? Breaking windows, walking through. What? Otetaan noin nyt ja katsotaan kohta, mitä siinä lukee. Mutta... breaking windows. What? Ei Mitä? Uh, mä menen, uh, tosta. En pysty. Ei, en pysty. Onks nää niinku tarkoitettu siis onkin Luetaas mitä tää lukee. Nopeasti luetaan. Uh, tota, no niin, vaikka mä oon Adventure modessa, mä pystyn silti rikkomaan noita... Tota, niin, uh, ikkunoita. Täh? Enkä pysty. Mitä sä selität? Älä nyt sano, että tää on joku 1.18 ominaisuus tai... Ai ai. Uh, you see the crafting table or bed so slap into... Aa, ah, ei ku... niin mä pääsen tästä niinku tänne. What? Hetkonen. Onks joku selittää... Voiks joku selittää mulle, mitä mun pitäisi niinku, tehdä tässä? Koska pitäisikö mun oikeessa rikottu noit ikkunoita? Vai mitä? Oota, yksi, käytä tuota nyt niin crafting tai pedia ja släpejä siihen, että mä pääsen ikkunalle, riko ikkuna, ää, mene siitä ulos, hyppää fenselle, hyppää ä, talon eteen, hyppää trapdooreille, sen jälkeen ää, mä pääsen siitä yläosaan, kun mä rikoin ja pääsen puuhun, eli mä pääsen tonne varmaan. Joten... What? Ei, älä nyt sano, että mä en pysty rikkomaan näitä! Okei, okay, no, mutta me voidaan ehkä tehdä jotain coolia niiden kanssa sitten. Katsotaan, Okei. Okay. Hetkinen. Hetkonen, aa, pitäis mä hypätä niinku tohon? Sit tästä tohon? Ei, okei. Okay. aiku, Ai, kun jaa, mä voin hypätä tästä itse asiassa. Paa tänne, joo joo jo, joo. Okei, okay, ja mä kokeillaan sit rikkoa ne jollain omalla tyylillä, eli toisin sanoen ee, tehdään sillä tavalla, että me tehdään näin. Joku sanoi, että on siellä, en huomannut. Feel, katsotaan toimiks tää. <laughs> laitetaan to itse asiassa laitetaan siis tälle, että Feel, noin, kopioidaan toi, otetaan toi tosta noin. Jos nä kuulemma pitäis rikkoon, niin tehdään tuolla tavalla air Oho! Ne meni rikki! What? Mikä juttu? Ei oo todellista! Pähän pääsi tästä läpi! Loistavaa! Okei, okay, nyt repä paikalla Moro repe, moro repe Nää pystyy avaamaan, joten avataan ne Ja sit... Olisitko on halunnut tulla mukaan harjoittelemaan vähän parkouria vai mitä? Mitä, mitä, mitä? Se olisi ollut muuten ihan hauska. Mä miettisin, että olisi voinut. No en mä miettinyt oikeastaan, että olisi... olisin kutsunut joku tänne, mutta joka tapauksessa. Upeita hajottamista, eikö se Mutta tässä luki, että se olisi kuulunut, pystyy hajottaa, joten mä lasken toisit sellainen, miten se tehdään. Öö, Voisiko mä vielä tuohon? En, okei. Okay. Öö, joten mennään tästä näin, okei okay, ei mennäkään, ei kiitos, <laughs> jep joo, <laughs> ei taida olla reppä. mitä, mitä nyt mä mokan täysin, okei okay, hei hei hei, kokeillaan tätä toista reittiä sit, mä luulen mä oon parempi tota, niin, täällä puolella parkoura anyways, joten kokeillaan Filla taas uudestaan uudestaan, tai anteeksi, rikotaan, rikotaan uudestaan, tota no, niin blokkeja, ups, mä oon niin laittaa siihen millä, noin, ilmaa, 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 mennään tästä, mä, mä, jotenkin kuvittelen, että mä oon tällä puolella tinku, parempi hyppäämään, mut en oo, en oo yhtään sen parempi, joten... okei, okay, vuoden failit, jep. Jep, jep, okei. Okay. Mä pistin itselleni siis 1. Tää olisi normaalisti pelattu 1.7 piste jotain, mutta nyt mä menin 1.8 kasilla vasenta, koska mä ajattelin, että mä en halua mennä 1.8 niin alapuolelle, koska siellä tulee kummallisia juttuja. Niin, sen takia mä vaihdoin toiseen ja... Okei, okay, mä hyppäsin yli. Okei, okay, tuolla on arkku! Mikä toi arkku on? Mikä toi arkku on? Mä haluun ton arkuun. Mä en tiedä, pystyykö mä ottaa sitä arkkuun mitenkään, mutta mä kiinnostaa se. Ei, okei, okay, ei, okei. Okay. Okei, okay, ei oteta sitä arkkuun. Nyt keskitytään siihen, että päästään eteenpäin. Eikö se ole hyvä juttu? Okei, okay, eli... Oho, hupsista. Tää on helpompi hyppy kyllä tää. Mut sit tää mä en mä en oikein tiedä kummasta mä tykkään enemmän niinku sinänsä, että et kumpi noista on helpompi. Jos teillä on jotain vinkkejä nyt, te, että miten tosta pääsee läpi, niin kertokaa ihmeessä, koska mä en selkeästikään osaa sitä niin hyvin, miten pitäisi osata. Mä luulen, että on sittenkin, ups, okei. Okay. Öö, pitsit, vitsit, ei oo todellista, on oh no. Tää on ihan tylsää, kun kaikki puhuu koulusta kaikkialla ja itse ei kouluun pääse, voi ei. Voi ei, jos et kouluun pääse. Tosta, tosta noin. Ei. Okei, okay, otro. Mä en tajun, nyt tuli niinku sellainen hyppy. Hei, tätä hyppyä ei ole opetettu missään. Tätä hyppyä ei ole opetettu missään, mitä toi kuuluu tehdä. Hyppimällä, okei, okay. hyppäämällä pääsen kuulemma. Oisko täällä jostain parempaa reittiä? Ei täällä kyllä oo joten pakko mä mennä tuohon hetkenä, mutta mistä mä menen ton jälkeen? Ei niin, siis läpeille, okei. Okay. Eli, wop, itsi kun mä... Siis kun mä osun seinään, se on se juttu, mitä mulla tapahtuu tos noin, tos noin tosi paljon. Nää on muuten sellaisia hetkiä. Öö, normaalisti kun mä kuvaan parkour video, niin nää on sellaisia hetkiä, kun mä leikkaisin pois yes, ja olisin silleen, <hys> pääsin tokalla, ettei te tuli tulisi hirveän tylsää. Mut nyt tota noin, kun te, öö, ollaan striimissä, niin nyt sitten te joudutte katsomaan, kun mä menen tota. Toi oli niin lähellä, toi oli niin lähellä, sun pitää öö, mennä talon katolle. Jep, joo, silleen mä tajusin, mutta totana, niin se, että miten sinne pääsee, niin se on, niin kuin se, tai se oli se pointti, että miten mä pääsen niin kuin, miten mä pääsen tästä aidan läpi, niin se on, niin kuin, ei se pitäisi olla vaikea hyppy. Loppujen lopuksi, yes, yes, yes. okei, okay, nyt, nyt ei saa mokata enää. Joten yes, home sweet home, eli toi mun pitää rikkoa toisin sanoen. Eli mä teen sillä tavalla, että mä fillaan taas ton tosta noin, ja sit mä kirjoitan tähän näitä ilmalla, hoppaa, pääsen siitä yli ja pääsen tästä näin, joten loistavaa, okei. Okay. Toi on jännä, että lasi muka pystyy rikkomaan, mutta en mä ainakaan pysty, joten, hmm. outoa. Outoa, outoa. Siellä on arkus taitaa olla väline, millä pystyy rikkomaan ikkunoita. Älkää nyt että siellä olisi ollut joku juttu, mitä pystyy tota, niin, rikkomaan ikkunoita. Tee sillä, en mä viitti. Mä miettisin, että pitäisikö meidän katsoa, että mitä siellä olisi ollut siellä tota, niin, ä, arkussa oikeasti. Mä pystyn laittamaan joku spam. Itse asiassa mä voin laittaa spam pointin tohon ihan, ihan hetken päähän. Tähän näin voi laittaa checkpointin. Niin käydä kurkkaamassa, että tota, niin, oliko se joku juttu, että siellä olisi ollut joku juttu, millä mä pystyn rikkomaan niitä. Koska jos siellä olisi ollut joku juttu, niin sitten mä ihan turhaa tota, niin, yritin tolleen päästä. Mä en tiedä, mikäkään reitti nyt oli paras tonne, noin niinku mennä alas, mut kokeillaan mennä tosta noin. Katsotaan nähdäänkö me tästä jo mitään. Ei nähdä, okei. Okay. Eli meidän pitäisi mennä tästä vapaa ja sitten ei, okei. Okay. Ei tota arkku kyllä millään pysty avaamaan. Vai luuletteko te, että sen pystyisi avaamaan? Me voidaan katsoa kyllä itse mitä siellä on yhdellä toiselta, vaan me pystytään tekemään tää homma. Öö, kurkataan, mitä siellä on, eli toisessa fillataan tästä yksi kohta ilmalla. Ja katsotaan, että mitä oli tuolla arkussa. Täällä oli vaan, okei, okay, täällä oli vaan tällaisia juttuja, joten okei, okay, toi ei edes liittynyt mitenkään mihinkään, joten... Joten, tota, niin se oli vähän, se oli vähän tollanen juttu, että ihan turhaa yritettiin sitä. Joten, me jatketaan siis toisinpäin eteenpäin. Checkpoint kaksin. Öö, tota, nyt tulee kolman rakeparkouria, joten... Voin teleportata muihin pelaajiin täällä. Wow, vitsi, mä voin teleportata muihin pelaajiin. Ottakaa setki hetki, petejä, ja Ai niin, ei... Ei mulla ole kavereita. Mä tällä yksi. Ei tää ole hauskaa. Voi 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 voi. Ah, kai mä jostain toivottavasti jossain kohtaa jotain kavereita saan. Esimerkiksi. Mitä? Hei! Kavereita löytyy! Mystery Masteri siirtyy tasolle Kingkonna. Tervetuloa mun kaveriksi! Mä otan näin, että sä oot liittynyt takaisin Kingkonnaksi. Sieltä tulee tosiaan vielä ilmoitus. Eli Mystery Masteri, erittäin suuri tervetuloa. Mä oon täällä näin. Nyt me ollaan tosiaan Parkour Paradise ja, ei, parkour, parkour schoolia pelaamassa, sorry, parkour paradise on niin sellainen se sointuva juttu, mutta joka tapauksessa saatiin kalastettu yksi kaveri itsellemme, joten loistavaa, mä en usko, että pysty silti teleporttaamaan, kokeillaan TP, oho, ei P, kun TP, mysteri, äh, masteri. Ei, ei sorry, ei pysty. <laughs> Okei, okay, otan ota mut kaveriksi, sanoo Revilotto. En oo, no, tota täällä vähän aikaa. Jep, mä oon sutella täällä, niin. mutta okei, okay, okei, okay. me ollaan kuuleva vihasia nyt, joten okei. Okay. Jatketaan matkaa, jatketaan matkaa. Me saatiin kaveri, mutta se ei, se ei ikävä kyllä oo täällä. Eli toinen oli selkeä hyppy ja sitten alkaa tulee näitä hyppyjä, mitä mä äsken mokassin. Joten okei, okay. tää ei oo vaikea hyppy, tää ei oo vaikea hyppy. Ää, nää on inhottavia, mutta nää on mahdollista mennä. Mä menen aina niinku niin reunaan vaan kun pystyy ja sit mä vaan niinku yritän ää, niinku hiukan täpätä oikeelle ja sit hypätä samaan aikaan, niin se yleensä toimia ja mennään aika tuplavee pohja. Eli voppa, jes just tuolla tavalla. Siinä on niin sellainen juttu, että siitä kyllä pääsee. Ja tota, noin, ja sitten tohon noin, ja tohon noin, pop, pop! okei, okay, kaikki hyvin, kaikki hyvin. <coughs> Ei mitään hätää. <coughs> Voi joku, voi joku. Okei, okei, no niin, okei. Eikä nyt mitään, eikä nyt mitään. Nyt me voidaan teleportata meidän kaveri silleen, että hei, teleportataan Okei, okay, niin, niin, Ai niin, pitää tuota varaa. Toi on ärsyttävä oikeasti, kun pääsin sen e eilen ekalla. Mitä sä pääsit tän eilen ekalla? What? Otsa sä eilen just pelannut? hetkinen, ne, ei toi? Mä luulin, että... siis. Mä oletin, että tää hyppy oli itsestään selvyys, joten sen takia mä hyppäsin sen vaan nopeasti, mutta ei se ollutkaan, kai. Okei, sitten vaan mennään uudestaan. Miten? Miten? Just mä opetin teille, miten toi mennään. Mä opetin toi just, miten toi mennään. Koki tosta noin 65 kertaa. Okei, no sit mulla ei ole vielä mitään hätää. Odottakaa vaan, mulla tulee kyllä enemmän kuolemia kuin kokilla yleensä, mutta okei, eli tää ei oo vaikea. Mm, mm, mm. Mitä? Ei oo todellista. Eiks mä just äsken mennyt noit hyppyy silleen vaan, että tää on ihan tuota, noin piece of cake, eli ihan easy. Ja nyt mä mokaan nää niinku, okei. Okay. Tiettekö te, osaatko olla hiljaa sanoa siellä niin joku Anniina? Jep, joo. siinä mä just aloin miettiä, että musta tuntuu, että jos mä hiukan rauhoittuisin ja menisin nää taas silleen niinku silleen, että mä osaan nää, niin sitten menis paljon helpommin. Eli joo, tämähän on ihan easy. Ei tässä ole mitään ongelmaa. Kattokaa, tähän toimii. Mä en tiedä, äh, hiljeniks mä yhtään, mutta ainakin mä pääsin noin, joten se on tärkeintä. Tärkeintä tässä ei ole voitto vaan se, että päästään läpi! Blablablablablabla läpi, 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 läpi. Huh! kaikin, kaikkiin. ei mitään hätää. Me mennään tästä nyt omaan rauhalliseen tahtiimme. Tosta noin ja sitten, tosta noin ja sitten. Oppaii! Ja Ai mä otin kopin, mä kopin! Huuhu, sieltä tuli jotain donauksi Vena hetki, vena hetki, mulla ei taas kautta toi auki. Mulla ei koskaan toi auki, kun kukaan ei koskaan donaa tota kautta, mutta katsotaan, katsotaan. Mitä siellä lukee? Mitä siellä lukee? Edinkö mä katso tossa noin? Uoppa. Yksi euro, Mystery Masteri. Erittäin suuri kiitos eurosta. Arvostan erittäin paljon. Jatketaan, jatketaan, jatketaan. Rauhoitu, jep. Tää oli nyt vielä helppo hyppy. <coughs> Sanasko joku helppoja hippiä? Minä en ole varma. En ole aivan varma. En ole täysin varma mitä täällä huudellaan, mutta joka tapauksessa. Joka tapauksessa. Joka tapauksessa. Onks teillä jotain vinkkejä? Mitä mun pitäisi tehdä, että mä pääsen näitä läpi? Tiedätte varmaan, ootte ennenkin ollut täällä. Näin. Okei, näin ei oo helppo hyppy. Nää on kaikki vaikeita. nämä on tosi vaikeita hyppyjä. Joten näin pitää keskittyä 100 prossaa ja sitten me päästään ne läpi. Eli tästä näin. Jos mä keskityn tähän, mä pääsen sen läpi. Sama juttu tossa. Sama juttu tossa. Itse asiassa niin joo. Äh, tossa. Yes, keskitytään, keskitytään. Mennään tosta noin. Päästään se. Keskitytään. Täysillä. Yes, ja sitten. Woppa! Kukaan ei nähnyt mitään. Kukaan ei nähnyt mitään. Ei, ei nyt, ei nähnyt. Pääsisikö tästä oikaseen? <laughs> Vitsi, tekis niin mieli kokeilla, mutta en mä uskalla. En mä, kun mä en usko, että sitä on tehty silleen, että siitä voisi oikeastaan. Joten voppa, yes. Tää me ollaan nyt mokattu liian monta kertaa, että nyt ei mokata tätä. Mennään keskitytään siihen, että hypätään. Voppa, yes, mahtavaa. Ja sitten, sitten vaan, Pai, ai, ai, siinä oli eri tavalla toi, ei oo todellista, ei että se meni voi vitsit, oliks taas euro Mystery Masterilta, 5 euroa Mystery Masterilta, He, hei, hei, 5 euroa, erittäin suuri kiitos eurosta, tota noin, niin, mahtavaa nää, Mystery Masteri pitkästä aikaa täällä, mut hei, nyt mun keskittäminen herpaantu! voi vitsit. Sliikko on hiljaa niin, että mokaile. En mä usko, että se hiljaisuus hirveästi loppujen lopuksi auttaa siihen, että mä mokailisin tai en mokailisi. Mutta tota noin, kai sitäkin voisi toki kokeilla. Ja tota, katsotaan nyt tosta noin. Toi itseasiassa ei ole hirveän vaikea toi tota noin, niin, äh, hyppymis niinku, tohon noin noille muureille. Muureille, muureille. Voi vitsi tää. Että tässä pystyy hyppäämään nimittäin täältä aika reunasta. Mm Oi vitsit, ei oo todellista. Mä olin just sanonut että tästä pystyy hyppäämään täältä reunoilta. Tästä reunasta pystyy hyppäämään aika helposti suoraan vaan tuohon noin, että se on niinku mahdollista. Mut se just, että siinä pitää kuitenkin keskittyä siihen, että hyppää eikä vaan juokse alas, niin se on se pointti, mitä tuossa pitää tehdä. Eli tästä näin, tästä näin, niin tässä kun hy niinku hypätä, niin ton pääsee kyllä. Mut tää oli uus. eli tästä pitää hypätä sivulle ja sit päästä uudestaan tuohon, koska tästä ei pysty suoraan hyppäämään samalla tavalla, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt. Eli tästä pitää hypätä silleen niinku. Äh, control Boyassa, en mä usko. Uh, äh, okei, okay. pelottaa, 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 okei, okay, uusi yritys, tää on muuten, tää on muuten, hmm, tää on vaikee, voiks mä yritä syödään tonne? Okei, okay, en varmaan, en varmaan voi, okei, okay, nyt hypätään, eli toi on pop. Uh, okay. no, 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 onks jollain jotain vinkkejä, onks jollain jotain vinkkejä, Oi vitsi, toi on vaikea hyppy. Tää on niinku, joo. Tää on niinku nyt just sitä, mitä, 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 mitä normaalisti ette nää kuule videoilla, koska nää on sellaisia juttuja, mitkä meni suoraan vaan kat, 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 tai silleen. Mut toivottavasti tykkäätte, toivottavasti tykkäätte. Jes, me päästiin näin, okei. Okay. Onks kellään mitään vinkkejä tuo viimeiseen öö, muuta kuin, että öö, hyppää paremmin, koska mä tiedän, että se olisi ainakin helppo tapa. Niin lähellä, niin olikin. Keskity peliin, ei puheeseen. Jep, joo, pitäis keskittyä. Mut kun mä yritän keskittyä siihen, että äh, sisältö... Vitsit! Mää! Yritän keskittyä siihen, että sisä sisältö, olisi kuitenkin tota noin, niin viihdyttävää jossain määrin, mutta jos koko ajan toistetaan itseään, että mennään nämä surkeat hyppyt, niin sit mä ymmärrän, että alkaa mennä tylsäksi. Joten kokeillaan olla, kuulkaa nyt sitten, kun päästään siihen vaikeaan hyppyyn, niin keskitytään siihen, että keskitytään pelkästään hyppyyn ja puhe on toissijasta. Tää nyt oli helppo hyppy. Ja tää oli vaikea hyppy, huijaamalla vaan eteenpäin. Jee, preppä, preppä, vitsit! Siis kun mä miettisin, me voitaisiin tehdä silleen, kun tää nyt tää yksi osa me päästää tästä näin. Mutta tässä on tietysti tällainen juttu, jos mä pistän Game Mode C, kreatiive, niin sit se sanoi, että Wop, Et saa hyppiä, et saa hyppiä. Mä oon silleen, että anteeksi, mitä? Mä en saa hyppiä. Ja mä oon silleen, että ahaa, kiva juttu, kiva juttu, että et anna mun hyppiä ollenkaan. Sieltä tuli taas kaksi euroa mysteeri, mä oon silleen, iso kiitos kaista eurosta, tota noin niin... Ja niin, soso on rehellinen niin, peli. Mutta tässä sanottiin, että saa teleportata kaveriin. Joten tehdään sillä tavalla, että me tullaan tekemään sellainen pikkunen juttu nytten. Koska jos kert kaveriin saa teleportata, niin mehän voidaan sitten tehdä niin, että pystynkö mä tekemään niin, että jos mä pistän näin, ja siinä mä pistän tähän näin, että kautta TP, ja siin laitan itse asiassa, niinku kautta TP, ja mä laitan tohon, noin, ho, oh, hups, pystykään laittaa, laitan sille, ja mä laitan, kattokaa tälleen, mä laitan fill, siin mä laitan noin, ja sit mä laitan sen jälkeen tähän näin, että kautta TP, ja simma mä laitan tohon noin tälleen, niin mä luulen, että niin mä pystyn, pop! Ai, ei, ei tolle, ei tolle, ei tolle, vaan silleen, että se on niinku kolme, kattokaa näin, noi, niin mä pystyn tähän näin teleporttaan. joten kun tässä ei tosiaan tota, no, niin, ää, mennä tälleen kaverin teleportata, niin me voidaan teleportata tähän näin, jolloin me ei tarvi vetää samaa juttu koko ajan uusiksi, niin ehkä se on niinku reilu juttu, eli mä voin tehdä tolla tavalla ja olla silleen, wow, kaveri auttamaan ja mä oon silleen, hm -hm, kiva juttu, kertokaa mitä mieltä ootte tosta, koska tosiaan tos ei pystynyt, ha, en mä nyt voi ei ei pystynyt, ei pystynyt tosiaan tota, niin kreatiivia käyttämään, niin mun pitäisi käyttää tollasta systeemiä. Niin tota, eiks toiset ole ihan ok? Ok systeemi. Ja tota no niin, Slinkon ilman kaveria. Niin, eiku, mitä Slink kaveri on ilman? ilman niin onkin, voi vitsi, mitä mä tein? Mitä mä tein? Tuo, mä menin vain, vain. <coughs> Okei, okei, okei. Ää, nyt me ollaan takaisin täällä näin. Loistavaa, loistavaa, loistavaa. Slingonin kaveri on haamu. Jep, niin onkin. Totta, no niin, vähän hidastaa. Hei, ei mitään, me ollaan pääsemässä kyllä läpi, läpi. Nyt me päästään läpi, kattokaa. Kattokaa tätä, kattukaan tätä loistavaa hyppyä, kattokaa. up, Ui, pelotti, mä oon mä takaisin täällä. Okei, uudestaan. Wopap, ei niin lähellä, niin lähellä, niin lähellä. Nytten. Nyt kaveri, missä sä oot? Auta mut tästä ohitse. Öö, eli tähän näin ja sitten mennään tänne näin ja sitten ollaan silleen, että okei. Okay. Wop, jos, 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 näin, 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 täkkii tähän näin nyt, joku tota noin juttu, juttu tähän näin nyt, TP, eikö siis tälleen, laitetaan nyt tällä tavalla, kolme euroa laittoi Mystery Masteri, erittäin iso, kiitos siitä, laitetaan tuohon noin tuolla tavalla, ja sitten laitetaan tästä näin tosiaan, että ups, ne, se meni pois, vai vitsit, oi vitsit nyt tähän tulee mun checkpointi. Mä luulen, mä pystyisin tekemään kans joku sellaisen kautta spawn öö, point tällä tavalla. Joo, niin mä pystyn settamaan mun suoraan tähän, joten okei, sekin on toinen tapa, joten sillä tavalla. Toisaalta spavni ei kyllä annettu lupaa tehdä, mutta, mutta joo, joka tapauksessa loistava hyppy oli. Joten huhu, huo, nyt me hypätään tohon noin. Miksi tässä on nää, niin sitä mä en tiedä. Aa, me tullaan sit takaisin päin. Okei, okay, me mennään tonne asti ja sit me tullaan takaisin. Okei, okay, mielenkiintosta, Hoppa, loistavaa. Sit sen jälkeen, jos nää joutuis menee niinku uudestaan ilman checkpointti, niin se olisi aika ikävä tuolla. Ei, ei, -he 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 -he, kun mä ajattelin, että jos mä menisin tosta, niin suoraan tonne. Okei, okay, ei se onnistu, ei se auta. Uh, hyvä taas. Tosta noin, noin, yes. Op, op Mä olin siinä jo! Näitteks kun mä olin siinä. Loistavaa, niin mä oon täällä. Okei, okay, no niin nyt me ollaan taas sit edetty siihen hommaan, että nyt me voidaan jatkaa tosia eteenpäin ja olla onnellisia sen kanssa. Yes, päästä tuon noin. Tuo ei kuulunut hypätä. Oi vitsi. Tiedätkö, kun niinku keskittyy liikaa siihen, Haluis vaan päästä nopeasti menemään eteenpäin Ja sitten tota no niin yrittää mennä nopeasti, niin sitten käy just se, että tota niin ei kato ollenkaan mihin pitäisi hypätä Vaan hyppää siihen, mihin kuvittelee, että kuuluisi hypätä Ja tohon tosiaan ei kuulunut hypätä, vaan tohon Eli vapaa, noin, ja sitten sit me ollaan täällä, niin mä voin hypätä, miksi mä haluaisin hypätä tohon tai tohon tai tohon, kun mä voin hypätä tohon öö, En oo ihan varma Paitsi että olisinko mä halunnut hypätä itseasiassa tohon Voi vitsi, ei, kyllä mä tästäkin voi hypätä, Eks? Niin, jop! Huh, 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 huh. Tohon, Ja itse asiassa tästä pystyy juoksemaan. Wapa noin. Ja sitten nyt vaan hyppy ja hyppy. Jes, kaikki ok. Good job, you made it. En oo vielä. En oo vielä mennyt. jes, niin mä oon. Nyt mä oon päässyt siihen, me saadaan checkpointti. Ta -ta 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 Checkpointilla ei enää yhtään mitään väliä. Me ollaan checkpointit ja muutakin päästi, mutta joka tapauksessa nyt niin me päästiin läpi. Joten se on täydellistä. Huuhu. Loistavaa. Se tarkoittaa sitä, että me päästään seuraavaan vaiheeseen, mikä tulee ole hetkoon. Aadio alaspäin. Hyvä slinke. yes, kiitos. Kiitos kannustuksista, Anne. Se auttoi erittäin paljon. Ähm, nyt me mennään tosiaan tästä näin alas, joten katsotaan, mitä täältä oikein tulee vastaan. Eli vapaa, tuolla tavalla. Öö, mitäs? Nyt meidän pitää katsoa, miten me hypätään under pressure, eli toisin sanoen paineen alla. Ja meidän pitää jotain timingia, eli ajatuksia kanssa lähteä keittämään. Mitä? Eiks noisit ollut paineen alla, kun me äsken just oltiin täällä näin? No, en tiedä. Latasin tuon Parkour Paradise nyt. Tää tosiaan ei ollut Parkour Paradise, vaan Parkour School. Öö, sanan sanon, kun on, jos kohtaa. Tos kohtaa, okei. Okay. Okei, uh, Sanotaan hei, jos teillä olisi toiveita muuta tällaista, mitä te mhm. haluaisitte nää mun striimissä pelaavan niinku uh, myöhemminkin, niin jättäkää chattiin viestejä, että mitä kenttiä te haluaisitte tota, niin nähdä, että mä pelaisin. Tänne voi tiputtautua kuulemma, se oli ihan turvallista, siinä oli tollaset systeemit. Uh, jos teillä nimittäin jotain toiveita, niin se olisi kiva tietää. Ja nyt pitää täysillä, yes, loistavaa. Okei, okay, lava hasn't broken you yet. Ei ookaan. Lava ei ole rikkonut mua. Well, mitä tuossa lukee? Um, tässä pitää kuulemma, joo, tässä pitää aikaisin pitää, jos joku ei tiennyt, että kun sä hyppäät laavan vieressä, niin sun pitää hypätä tarpeeksi aikaisin, koska muuten siinä käy silleen, että toton, niin sä hukut sinne laavaan, jos sä hyppäät ihan reunalla. Joten toi nyt oli ainakin hyvä. Sitten tässä tulee timing parkour, eli meidän pitää vaan juosta ja, wop, okei, okay, toi nyt oli vain helppo. Uh, wait for the pistons all, to all extent before run this one. Aivan, eli jotta mä näen, että mitä sieltä tulee. Eli tota noin, tollanen. Aa, ah, niin, niin mä voi seistä. Ai vaan, mä voin seistä tässä kohtaa. Ja sit kun mä menen tästä pojesta, niin sit tossa tulee tolleen. Okei, toi nyt oli aika selkeä, mitä tässä tapahtui. Eli mä hyppään tähän näin, tähän näin ja sit vapaa. Ja yes, loistavaa. Nytten timing jumps on this block. Top of you have tota noin, jotain. Ai, ah, eli mitä? What? Aa, ah, niin niin, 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 Eli täällä on jossain vaiheessa pään päällä tällaisia. Tää on muuten sellainen juttu, että tässä niinku monet puu siitä, että sun kannattaa ajoittaa sun hyppy silleen tälleen, että sä pääset varmasti oikeaan kohtaan. Mutta mun mielestä tässä on helpompiakin tapoja. Oop, me tiputtiin, tiputtiin, tiputtiin. Mä voin näyttää teille se helpomman tavalla. Eli totano, niin toinen tapa, miten tämä pääsee ilman, että tarvii hypätä tolleen, on niin, että sä ihan tämän blokin reunaan, ja sit sä hyppäät niinku samaan aikaan, sä vedät aluksi tuota, niin hiukan eteenpäin, ja sit tosiaan hyppäät samaan aikaan, niin silloin sä pääset on aika helposti ilman, että sulla on pää kattoo. Mä itse käytän sitä paljon enemmän kuin tota, mitä äsken, mutta sit taas, no, niin siinä voi käyttää muuta. Tässä mun ei tarvi itse hypätä tosta, no. mä voin hypätä myös wapaa tähän näin. Haha! -ha! Mä huijasin sua! sua! okei. Okay. Joo, No niin, joo, tota, mitä? Öö, niin, joko aikaisin tai myöhään pitää hypätä, pidetään sen mielessä. Ei kun hetkinen, eiks täs tullutkaan enempää? Eikö täs tullutkaan enempää pää, pääkolahtelui? What? Okei, okay, se olikin siinä. Okei, okay. kiva juttu. Kiva juttu, kiva juttu. Sitten ei muutu kun ylöspäin, ylöspäin. Katsotaan, mitä tulee. Latasin ton schoolin. Okei, okay, joo, joo, joo. Okei, okay. checkpointti. Loistavaa, me päästään checkpointtiin. Mahtavaa, tämä menee erittäin hyvin. Erittäin hyvin, erittäin hyvin. Muistakaa pelät kädet, hyvä. hyvä tällainen välihuomio. Okei, okay, sitten me päästään menemään. Mitä? Vitautuu öö... jotain hauskoja hyppyjä kuulemma nyt, eli toisessa en... Mitä tossa tapahtuu? Mitä tossa tapahtuu? Mä en tiedä, mutta okei. Okay. No, mitä tossa tapahtuu? hetkinen, mitä tuolla? Tuolla lukee jotain. Core testi of, haha, you failed uh, indoor corporate no mitä? Mitä, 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 mitä siellä on? What? Etkö näen? Etka, ai vaan, te? Tässä jos olisi halunnut, niin tässä well, olisi voinut hypätä tänne. Eli toton, niin tässä olisi voinut tiputtaa tänne ja sitten täällä on a ah, no cheating. Joo joo feilasit, Joo joo, tää pääsi tänne näin niinku mapi ulkopuolelle. Okei. Mutta ei me sellaista haluta. Me hypätään sitten tänne näin voidiin näköjään, mutta okei. Toi on hyvä tietää, että on onneksi tota niin niinku kaikkeen valmistautunut siihenkin että joku joku moka tulee. Mutta mitäs tässä äsken kävi? Tässä tapahtui jotain tosi kummallista. Mä en ole varma mitä tässä tapahtui, mutta joka tapauksessa don't stop sprinting. Eli toisaalta tässä pitää pitää koko ajan pohjassa. joten pidetään sprinttipohjassa ja katsotaan mitä tulee käymään. Eli woppa, Wapa, wapa ja wapa. Kaikki ok. Yes, look red. Mä haluan tietää, mitä tuossa lukee. Mun pitää pitää sprintti pohjassa. Okei. Okay. Uh, tota no niin. Mitä? Look redstone down there. It's so red. Ai tuolla, okei, ah, okei, okay, okay. what? Mä en ymmärtänyt, mutta joka tapauksessa me jatketaan jossa tästä näin menemään. juosta täysillä, täysillä, täysillä ja sit vaan mennään. Mennään vaan, nää on ihan kivoja. Mä tykkään itse tällaisista parkourista, missä pitää sprintata vaan täysillä. Koska tota, niin niissä mun mielestä... Niissä mun mielestä on paljon rennompi tosiaan se FIBA, mutta toinen nyt meni vähän pieleen. Uudestaan sprinttipohjaa ja sit vaan mennään. okei. Okay. Mä yritin äsken oikailla ihan sairaasti. Okei, okay. pitää keskittyä siihen, että ei oikasta mitenkään oudosti, vaan mennään vaan tälle. Sit vaan hyppitään tästä näin. Tossa äsken mä menin silleen vinoon hetken matkaa, koska Obsidian portaaliin mä asuin viimeksi pää. Niin mä ajattelin, että se varmaan auttaa, jos mä en tee tolle jo. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Tossa on niinku sellaisia hyppi, mitkä ei oo mitään niinku itsestään selviä juttuja. Joten nyt pitää oikeasti katsoa niinku vähän varu että mennään niinku oikeesti silleen suoraan kohti, suoraan kohti, suoraan kohti, ja se mokkaantuu silti. Okei, okay. hämmentävää! Voi vitsit, niin mä en tiedä mitä varten tuolla, niin, ja, niin, en tiedä mitä varten mä onnistuin tossa, siellä on tuota, niin, it's finished, ja sanoi, että voi ei, Slinkon harjoittelee parkouramaa, ja kohta mä tuun kuule vetämään kaikki systeemit silleen, että, että, sä oot siellä kuule ongelmissa sen jälkeen, joten joo. Tämän jälkeen mä pääsin kuule kaikista radoista läpi ilman, että sä edes koskemaan muuhun, koska musta tulee pro parkouraa ja... Jota, niin minkäs mä mokasin viimeksi täällä näin? Mä mokasin jonkun itsestään selvyyden, joten se oli tää hyppy, mikä mä mokasin. Wow, wow, Wow. Okei, okay. kaikki hyvin, kaikki hyvin. Mä sprint hetki matkaa, tota, niin sprintas Okei, okay. checkpointti. Uh, uh, checkpointti, checkpointti. Yes, loistavaa, loistavaa. Täällä on 240 tyyppiä. Wow, siellä on paljon tyyppejä. tarkoittaa todennäköisesti sitä, että tykkäätte tästä, että pelattaisiin jotain tällaisia karttoja välillä. Koska tää on oikeasti sellainen juttu, mitä mä voisin mielelläni pelata. Mä oon aina miettinyt, että tällaiset kartat olisi ihan hauskoja pelata ja mä haluaisin pelata niitä muutenkin enemmän ehkä mun kanavallakin, niinku, mutta mä en tiedä sit sellainen, mitä kannattaa tehdä, mutta joka tapauksessa lisää spessu -jumppeja. Eli toisin sanoen jää. Jos joku ei tiennyt, niin jää on liukasta. Hetkonen, mutta se ei ole kauhean liukasta kuitenkaan. Vop. Hetkonen, onko mahdollista tippua? Hetkonen! Mä oon aina lullut, että jäästä tippuu, jos hyppää liian vino. Ottakaa oottakaa, vielä kerran. Voppa. Mä haluan kokeilla, että pystyykö tosta tippumaan vai onko niin, että... Okei, pystyy sitten tippumaan. Mä en äsken koskenut mun näppäimistöä ja siitä pystyy luisumaan yli. Joten se on se pointti, mitä mä halusin testata. Eli, eli näistä kannattaa tosiaan varo, ettei luisu yli. Ää, jästä saa jonkun jonkunnäköistä... Hei, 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 ei ollut reilu sanoa, mun damage, toi oli tosi törkeästi tehty. Ää, mun, mun piti sanoa, että jästä saa jonkunnäköistä boostia myös omiin hyppyihin. Joten se kannattaa pitää mielessä, kun hyppii. Toi ei oo kiva, toi ei oo kiva, toi ei oo kiva sen takia, no niin Mä haluisin jatkaa tästä niinku suoraan näistä hyppyistä Aha, uh -huh. no joo. <köh> <köh> ei puhuta tosta hyppystä. Mä haluisin jatkaa siis suoraan. Suoraan sillä tavalla, että kun mä pääsen niinku äh, hyppäämään tästä. Ups, okei. Okay. Kun mä pääsen hyppää tästä toon, niin mä haluisin jatkaa siitä suoraan eteenpäin. Mun, mun on pakko pysähtyä, koska mä otan tuota Niin sitten tästä tulee hiukan vaikeampi hyppy. Vop, ei, mä unohdin hypätä. Mä unohdin hypätä, koska mä luulin, että mä mokasin sen. Mä luulin, että mä mokasin sen. Vai vitsit. Niin, niin äh, se ei ole kiva juttu. Shift on keksitty. Niin onkin, mutta mä halusin vaan niin näyttää teille, että Totonani, että se on niinku sellainen juttu, että totonani, sen takia shiftiä pitää käyttää. Se oli se pointti, mitä mä halusin näyttää teille. Yes, okay, shifti, noin. Ja sen jälkeen näin. Ja sitten, vaapaa, ei. Toi on vaikee, ja toi on sellainen juttu, että jäässä sä kävelet yhtä hitaasti kuin tyyliin tällaisessa, tai ainakin vähän, vähän tota niin hitaammin kuin normaalisti, sä et pysty ainakaan sprinttaa samalla tavalla, ja se on tosi inhottavaa, ja mä hyppään jostain, jos mä yritän mennä tuolle inhottavasti, okei, keskitytään tuo yppyihin nyt sillä tavalla, että mennään ihan rauhassa, eli hypätään aluksi tohon, tohon, ja tähän, hop, noin, ja sen jälkeen otetaan vähän vauhtia, hypätään woppaa ja hypätään ja vappaa, noin, ja sit sama juttu tästä näin, nyt äö, mä hyppään tän aina liian aikaisin, koska jäässä lähtee liikkeelle jotenkin paljon hitaampaa kuin normaalisti Joten nyt mun pitää vaan katsoa, että mä hyppään niinku tarpeeksi myöhään, ja mm, niin. Tarpeeksi myöhään, niin se on vaikea, vaikea hypätä. Öö, mä en tiedä, kattooks kukaan oikeasti jalkoihinsa, kun ne hyppii niin kuin, öö, näitä hyppyjä. Olisi kiva kuulla, onko teillä sellainen, että te katsotte niin alaspäin, kun te hyppitte, koska joku sanoi, että se on helpompi taimata tällä tavalla. Mutta en hän, ees tiedä, milloin se tulee se juttu. Joten todellakaan tolleen, mä en suosittele opettelemaan hyppäämään, koska toton, se on paljon parempi, kyllä sä opit sen taimaamisen, eli tota, niin, ajotuksen kyllä niin kuin, muullakin tavalla. Mutta tota, niin, nyt katsotaan, tästä jo vappaa, tolla tavalla, yes, ja sitten, don't double jump, eli mitä? Mitä? Täh? Don't double jump. Miten mä pystyn edes tuplahyppäämään? Eihän tuplahyppyminen edes on mikään juttu. Täh? onpa hämmentävä, okei? Okay. No, joka tapauksessa me mennään tästä nyt nää. Ö, jos joku selittää mulle, mikä toi tuplahyppy juttu oli, niin kertokaa ihmeessä, koska mä en tiedä yhtään, mistä se puhuu. Ehkä se puhuu siitä just, että tota, niin ei saa hyppiä silleen, mitä mä hyppäs, hyppisin äsken. Mutta joka tapauksessa noin. Ja sitten Shift is your friend, joo, joo. Mä tiedän, nyt shifti on mun kaveri. Yes, loistavaa. Jehei, me päästiin tänne näin. Öm, sitten, koska tota, niin tää on peaceful modissa, mä en itse tiedä, onko sitä peaceful modissa, katsotaan, on. Ö, koska tää on peaceful modissa, niin, tota, niin kaktushypyt tulee satuttamaan sinua joka kerta, kun hyppäät. Eikö mitä? A, ah, peaceful mode only, eli toisin sanoen, tässä pitää peaceful modessa, ja tota, niin ne tulee satuttaa sua, jos mä en hyppää vai jos mä hyppään, mä näyttäisin varmaan, no katsotaan. Step on for healing, okei, tässä on se ja sen jälkeen uh, for anti-crowd, en mä ymmärrä. Okei, okay. tästä me otetaan tota, damage, mutta se ei haittaa mitä me mennään tästä näin. Tässä on muuten sellainen vinkki, mitä tota, jos joku ei tiennyt, niin sä pystyt hyppäämään silleen, kun sulla on Damage. Kun sä otat damakea tietyssä kohtaa, niin sä pystyt hyppäämään tästä mun mielestä kyllä. Hop, tällä tavalla. Sä pystyt hyppäämään tällaisen päälle, kun sä teet tolleen. Mun, mulla ei mitään mitä tarkoittaa anti-growth, eli sanoen niinku. Öö, kas Aa, niin, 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 niin että ei toi kasva. Joo, joo, jo, joo, joo. Toi tos on tossa varten, että ei toi kasva ylöspäin. Sama juttu, tääkin on tässä sitä varten. Joten joo, joo, joo. Mutta okei, okay. jos ette tiedä, niin nyt tiedätte. Upsista. Kaktushyppy on helpoin sille, että keskittyy vaan sille 1, 2, hyppy, okei, ei <gülppi> ihan tolle, ei ihan tolleen, kun siis tarkoittaa, että 1, 2, 3, hyppy tolle, 2, hyppy, 1, 2, hyppy, 2, hyppy, 2, papa tolle, nais! Nice. loistavaa, se oli tosi onnellinen, että mä pääsen. Nyt mä en tiedä mikä tää oli, mutta uh, this area has been closed off due of being too difficult. Toinen kolma liian vaikea, okei. Okay. Tää? Hei! En mä mitään liian vaikeet! Mikä liian vaikea hyppy? Hetkonen! Ähm, mitä mä hyppään tonne? Hyppäänkö mä tästä näin? okei. Okay. Hop, hop. Tää. Tota noni. joten mitä me tehtiin? Uh, no we put... Ei, nyt niin mä pistetään... Tää, nyt niin mä pistetään sun skillsit totan, noni, testiin. Ah, okei. Okay. Nyt me päästään itse testiin, joten katsotaan miten menee. Älä lisää kaktusmappia Gridiin, sanoo Finnish Daniel. Joo, ei kannatakaan on nyt siinä neterkoassa. Uhka, nätti, nätti, mahtoa. Joten joka tapauksessa, nyt niin me ollaan täällä näin ja katsotaan mitä täällä tulee tapahtumaan, eli nyt testataan. Ensimmäisenä meillä on hyppymispää osuu kattoon, joten ei joka, ei joka, kattokaa, hei hei, tähän on helppo, tänne pääsee, tästä päästä hyppäämään, tänne näin, ja sitten mennään vaan rauhassa tästä näin, koko tää hyppyy juttu, joten tää nyt on aika selkeä, mitä tää mennään. Tää mennään tästä näin vaan tälleen pikkuhiljaa Ja sitten kun päästään se checkpoint Noin, niin se oli helppo Sen jälkeen mennään seuraavaan Joten kautta, onks tää yhtä helppo vai onko tää vaan vaikeampi Eli nyt tulee tikas me voidaan kokeilla mennä tääkin tolleen täysillä Koska miksi ei Eli mennään tosta ali, sitten tästä näin, sit tuolta noin Tosta noin, tuolla tavalla noin Ja täältä, ruoppa, okei okay. Ei kannata lähteä ihan täysillä vaan menemään Toi meni hienosti, niin meni Mä halusin kokeilla, että onko se mahdollista Mennä vaan täpöä koko juttu ja olihan se Olihan se mahdollista, mutta tässä tosiaan, okei, okay, sama juttu, nyt niin me tiedetään mitä me ollaan tekemässä, eli tikasypyt on aika selkeitä. Tämä mukasi äsken, mutta se oli vaan koska mä feilasin, aika itsestäänselvyysjuttu. juttu. Mutta jos tää tulee sellainen tikas toi, jos tää tulee tollasi, niin mä tykkään tykkää yhtään. Mutta mä luulen, että me päästään toi kyllä läpi, joten katsotaan mitä tulee käymään. Nyt tosiaan tikkaille hyppääminen on helpoin niin, että hyppää vaan, yes, just noin. Ja sen jälkeen hyppää, Shiftin kannattaa, kannattaa opetella painaa myös, wow. Kannattaa opetella painaa myös kontrollia. Kontrolli on tosiaan se, mistä juoksee. Jos joku ei käytä kontrolli juoksemisen, vaan käyttää tupla juoksua, tupla Vtä, niin kuin kahta kertaa klikkaamalla, niin suosittelen, että lopettakaa se. Toi, on to, niin paljon niin parempi tehdä sille, että painaa Painaa kontrollia, eli kontroll pohjaan, sit se ei oikein eteenpäin, okei, okay, se ei ollutkaan mahdollista. Okei, <coughs> okei, okay, okay. toi onkin mielenkiintoinen kohta, koska tuossa on tosiaan tollanen systeemi, pop, yes, loistavaa. Tossa on katto pään päällä, niin mä en oo täysin varma, pitäisikö mä mennä tähän näin, ja etkö, niin mulla oli shifti vaan pohjassa, mä pääsin tähän näin, okei, okay, hei, kiitos, kiitos, sit tosta mennään ylöspäin, ja pääseekö mä tuohon noin, mä luulen, että mä pääsen tohon, joten me mennään tohon noin, Öö, tupla v on pienempi kuin Control. Niin. Älkää, älkää, älkää tupla tupla V tekkö. Vai miten se sanotaan. Tuohon mun pitää varmaan mennä. Pitää panna shifti. Aluksi tänne kontrolli Ja sitten lähtee. Tuota, me no, katsotaan. Kuka käyttää default ja Ite on keybindannut juoksun hiireen. Jaa. No onhan sekin yksi tyyli. Totta. Mä ite käytän defaultteja lähinnä. Tai siis pitkälti sen takia. Koska ensinnäkin mä oon alun perin käyttänyt niitä. Sillä tavalla. Ja sit toinen. Mitä varten mä käytän niitä. Voi vitsit. On se, että aina kun vaihtaa versio, niin se on inhottavaa, kun ne kaikki aina menee niin uh, sotkuun. Jos mä laitan jotain default-keypintejä, niin siitä pitää aina totano, niin muokata. Niin sen takia mä pidän niitä mieluummin defaulttina. Ainakin omasta mielestä rip, todellakin rip. rip te, pep, mitä? Ripperinos, pepperinos vai mitä se menee? Mutta joka tapauksessa okei. Okay. Nyt yritetään päästä Hop, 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 noin. Loistavaa, mennään tästä taliin. Mennään tästä Ja sit katsotaan. Tästä näin, loistavaa, loistavaa. What? Mitä siinä tapahtuu? En ymmärrä, mä juoksin päin kai. Okei, nyt niin mä keskityn liikaa taas siihen, että mä vaan puhun ja tota, yritän päästä niinku takaisin. Joten keskitytään nyt siihen taas näihin hyppyihin. Eli nämä hyppyt ei todellakaan ollut mitään itsestään hyppyjä. Nä näihin piti keskittyä jonkun verran. Ja tota no niin, sittenhän mä keskityn. Mä en tiedä miksi mä hyppään ennen kuin mä teen tolleen, mutta mä, mä, se on mun tapa, joten älkää kysykö, älkää kysykö. Tää tosiaan ei oo servu, yritä edes, jep mä yritän. Yritän parhaani mukaan, mennään eteenpäin ja nythän me mennään, nythän me mennään. Hop, noin, loistavaa. Ja katsotaan sitten. Huhu, se menee näin. Ripperino pepperoni. Ää, miten vaan? Ripperinos pepperoni on se, minkä mä kuulin. Eli toi niin rip ja pepperonit. Voi vitsit. On nyt siellä, missä oot. Uh, 14 minuuttia. Nätti, nätti. Mut hei, jos mä oisin mennyt 14 minuutista läpi, niin tiedäks mitä? Siinä on se ongelma, että tota, niin, sit mun striimi olisi loppunut jo puol sitten, joten, joten totanani, siinä on tällainen pikku keissi, mitä varten ei kannattaa yrittää mennä mitään superluja, koska kukaan ei olisi varmaan halunnut sitä, että tota, niin, uh, striimi olisi jo loppunut. Vai oisitteko halunnut? Oisitteko halunnut, että se loppuu jo? Eli linkon hyppiä, me katsotaan. Kyllä, kyllä. Paitsi että jos haluatte, niin tuon kartanhan pystyy lataamaan totta kai. Totta kai jostakin maailma. maailmaa. Mystery Masteri pisti taas euron. Erittäin suuri kiitos Mystery Masterille eurosta. Arvostan sitä erittäin paljon. Ja nytten oli se hyppy. Tää hyppy oli se, minkä mä mokasin taas vaihteeksi. Joten kokeillaan, nyt onnistuu se teippi. Ja sinne pitää mennä aina hirveän pitkä matka tonne, joten tää on vähän huono. En halua, että lopetat. Jep, sen takia just, sen takia just, tuota, niin, uh, on parempi ehkä, että ei päästy kaikkea heti ekalla läpi. Mutta nyt yritetään parhaamme mukaan kuitenkin mennä kaikki läpi. Maisi voinut tuo, kyllä ladata joku uuden kartan. <laughs> uuden kartan. Mitä? Mitä tosta tapahtuu? Mä en ymmärrä, vaipain mä menen syömään. Moikka, Timantti, moikka, moi. Moikka, moi. Tosta, oho, oho. Okei, pitää kauska loppustriimi. Pidetään, pidetään, pidetään. Mä yritän yritän parhaani. Totani, pitää hauskaa vaikka tää mappi nyt ei suostukaan. Äh, olemaan yhteistyökykyinen kykynen mun kanssa. Siis mä mokaan tuon nyt sitä varten, koska mä jotenkin juoksen päin seinää Ja se on se ongelma, mitä tuossa nyt tapahtuu Joten nyt kokeillaan sitä, että ei hypättäis päin seinää Eli juostaan tosta noin, tolla tavalla, tolla tavalla ja noin Ja mä miettisin, että pitäisikö mun laittaa taas jotain checkpointteja Mä voisin nimittäin, ai niin, paitsi mä en pääse tähän samalla tavalla, miten mä pääsen tuohon normaalisti Mutta mä ajattelin, että mä voisin laittaa checkpointteja Olisiko se taas vaihteeksi ja ok, koska muuten mul kestää what? Okei, okay. hu huh, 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 Mä en tiedä mitä tossa tapahtuu, mutta joka tapauksessa. Mä laitan nyt checkpointin tähän näin, eli toisin sanoen... Öö, mä en itse tiedä, mitä mä sen laitan. Nyt sieltä tuli viestiikin Mystery Masterilta. Mitä se Mystery Masteri viestittelee mun kanssa? Oli siellä ennenkin viesti, tota noin, niin... Mulla olisi hyvä mappi öö, sulle, laitan DC-sä. Hei, kiitos erittäin paljon. Kiitos erittäin paljon, tota, niin sellainen asia, mikä, mitä saa toki tehdä, eli toisin sanoen saa laittaa tuota, niin karttoja, joten sitä, sitä tota, niin olen tosi iloinen, jos sitä joku osaa tehdä, löytää hyviä karttoja, mitä pystyisi pelaamaan, niin mä sit niitä. Okei, nyt me ollaan tässä näin, ja nyt me päästään tähän takaisin, jos me mokataan jollain typerällä, tai ei niin typerällä tavalla, ja... <coughs> jollain typerällä tai ei niin typerällä tavalla, vai miten se menee? Ei, eh, tos pätkäs jotenkin hassusti toi video, joo. Sorry, ai niin, tää ei oo video, hehe. Joo, jo, joo, jo, joo, joo. Koitapa nyt päästä eteenpäin, linkon, Jep, sitä mä yritän. Sitähän mä yritän. Taas jollain helpolla tavalla, vai miten se meni, en mä edes muista mitä mä äsken sanoin, mutta <tulain> <tulain> Tolleen se kuuluu, tolleen se kuuluu <tulain> Ai vitsit, ai vitsit, okei okay. Toi jos se niinku tapa, miten mä välillä editoin videoitakin, mä oon silleen, Joo, joo, tästä just äsken laitettiin checkpointti ja sit mä oon silleen, -h -h Just laitettiin checkpointti Okei, okay, okei, okay, okei, okay, No niin pelleilyt sikseen, nyt mennään tää läpi Op, noin, loistavaa Loistavaa, loistavaa. Ja sitten shifti pohjaan ja tästä näin. Ravassa vaan, Jep jos mä olisin fiksu, niin mä tekisin nyt silleen, mä laittaisin kyllä tähän kohtaan uudestaan tämän, koska tässä on sellainen juttu, että tää on se vaikein kohta nytten. Eli tosta TP ja nytten, katsokaa, tää oli se, mikä toime mokattiin, niin mä haluan kyllä päästä ton nytten läpi. Ja ihan niinku silleen oikein, mutta joo, mitä tarkoittaa checkpoint? Checkpoint tarkoittaa tarkistuspistettä, eli toisin sanoen check on tarkistaa, piste on point, ja tarkistuspiste on checkpoint, ja se tarkoittaa sitä, että siinä kohtaa siinä kohtaa tuota, on jo sellainen piste, missä tarkastetaan, että hei, hei, sähän pääsit tänne asti jo, joten ei sun tarvitse tota muuta osaa vetää, koska me ollaan tarkastettu, sä oot päässyt tuon, joten jo, en mä tiedä, miten se normaalisti suomennos menee, mutta, tai siis se on joku, mikä checkpoint on suomeksi, niin kuin ihan oikeesti, mä en ole varma, se oli lähellä, niin olikin, niin olikin, vai joku, Oi joku hetkinen, Slink huijaa testissä, sale hylätty. Ei, mut hei, mä pääsin sen ekan jo läpi, joten tota, niin en mä voi enää hylsyä saada, mutta tota, niin se, että mä saan vitosen, niin se on ihan fine. Ei, ei oo fine, viton ei oo fine. Jos yes, mä pääsin vihdoin Anti-cheat covering. Tää? Mitä tuo lukee? Ei mitään tietoa. Aa, ah, tässä on checkpointti taas. Woppa, wop. Okei, okay, siinä ei oo, Mä luulen, että toi oli tolle. Uh, ladders, niin, ne on surkeita. Jep, mä oon täysin samaa mieltä, joten... Uh, what? Klikataan? Okei, okay, me päästiin tänne. Loistava. Mikä paikka tää on? Hei! Tää on joku timing hyppely. Katra. Tosta on Tin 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 Ai, ja pitää päästä seuraavaan, okei. Okay. Eli wappa, wappa, wappa. oli helppo vielä. Sitten tulee ting tin tin Okei. Okay. Eli ting Okei, nämä ilman mitään omi checkpointtei. Tarkastuspiste, jep, just niin. Okei. Okay. minä tolla tavalla. On ollut tossa tasossa ikuisuuden, Bra, Ai, just tossa äsken, minkä mä vedin. Just tossa äsken, minkä mä vedin. Mä en tiedä, mitä tomblokin idea oli. Mun olisi ehkä pitänyt mennä tosta alas ja sit tulla tosta läpi. Eikö esiton ei mahdollisuus tulla läpi? Kattokaa esitokka mahdollisuus tulla läpi. Mä hyppäsin tosta suoraan. Se on ihan fine. Uh, Sitten katsotaan, sit tulee yksi, kaksi, kolme. Oh no! me pitää oikeastaan ajottaa tää. otra. Kuunnella. Eli täm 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 Okei, okay, mä kuunnel. Up! Sen sit saa, kun ei kuuntele. Okei, okay, uudestaan mennään tästä näin nyt näin ja näin. Loistavaa, sitten mennään tästä näin. Woppa, woppa, woppa. Loistavaa, toi päästä ja sitten tää. Eli 1, 2, 3, 4, 5. Okei. Eli 1, 2, 3. Voi vitsit, okei, okay, toi menee vielä nopeampaa. Ai tässä sä oot ollut. Uh, okei, okay. eli tää on sellainen, missä nyt mulla on mahdollisuus oittaa uhkaa. Eli Yksi, 2, 3, neljä, viisi, yes, loistava. Sitten sen jälkeen tosta noin yksi, kaksi, yksi, kaksi. Jos ton haluis sille jotenkin järkevästi yrittää, se on silleen niinku 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, okei. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, Eli yks kaks, yks kaks, yks kaks Voi vitsi toi on kyllä, toi on muuten, toi on muuten Onks toi se uhka missä säkään mokaat koko ajan vai mitä ihmettä Jos sä sanoit että sä oot vetämässä tätä samaa kenttää mut mokaat on viimeisen jutun niin... Okei okay, mä ymmärrän kyllä miksi sä mokaat sen koska se tuntuu kyllä tosi vaikealta Eli tossa pitäisi päätä yksi, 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 tohon noin, okei okay. Eli me pitää periaatteessa päätä tohon noin, noin, ja näin, ja näin, ja näin, ja näin, jo -ho -ho -ho! Noin se pitää mennä! Niin mitä? Eihän se edes ollut vaikea, se piti vaan hypätä tarpeeksi ajoissa. Ensimmäiselle tota, uh, me saadaan tällaisia. Wow, kuokka, unbreaking ja lure. Mitä mä teen lurella? En mitään tietoa, mutta joka tapauksessa täällä on vielä bonusleveli. Me mennään toi bonusleveli vielä. Katsotaan, tää oli tässä suljettu alue, joten... <laughs> uhka, et kans ollut mua hitaampi. Welcome to the bonus area. No rages here, just kidding. Eli täällä ei kuulema yhtään raketa, vaan täällä vaan on Silleen, kaikki on ok, joten uh, tos pitää vaan mennä, tota uh, uh, Master Tissan, you'll be best, eli toisaalta sanoen jos mä läpi, niin mä oon paras, joten aika hyvä juttu, hyvä juttu, onnea, kiitos, kiitos erittäin paljon eurosta Mystery Masterille, kiitos onnitteluista nyt mennään, pääsin vasta nyt. Hyvä, loistavaa. Säkin pääsit sen läpi, joten nätti nätti. Miten nämä pelaa tota? Ö, tämän kartan pystyy lataamaan, tota noin, niin itse videon ei löydy linkkiä, mutta tämän kartan nimi on, tota noin, niin, Parkour School, joten jos ollut ladata, niin se on mahdollista, mutta okei. Okay. Eli tästä, okei. Okay. Tää onkin vaikea, tää onkin vaikeampi. Mutta me ollaan menty Jigokin kanssa tällaisia karttoja, ja jos te ette tiennyt, niin sellaisia missä on täältä vettä, niin silloin me onnistuttiin ihan hyvin menemään. Mun nyt mun pitää vielä niin kun, oppia tää kyllä uudestaan, eli itse asiassa mä voin kai skipata tän ensimmäisen, en voikaan. Jos jollain on jotain vinkkejä, miten tästä pääsee, niin kertokaa. Pystykö laittamaan jotenkin tälle uudelle se jäsenyyden? Öö, mä en ikävä kyllä pysty laittamaan mitenkään uusille jäsenyyksiä. Pahoittelut siitä. Mutta vapaa, tosta mennään. Vapaa, tosta. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Nyt mä tiedän, nyt mä tiedän. Toi pitää tota niin vaan keskittyä. Ja nämä on sellaisia juttuja, että nyt mun pitäisi oikeasti keskittyä niinku tähän itse juttuun. Eli mun pitäisi katsoa, että kuinka korkealle mä pääsen. Mä pääsen yllättävän korkealle. Yksi, kaksi. Eli yksi, kaksi. Okei, okay, ei ollut tolle. Ei todellakaan tolle, joten okei, okay, toinenkin vaikee, vaikea. Toi onkin vaikea. Kuinka voi tallentaa tekstin, joka on kirjoittanut minessä? Ää, jos kirjoitetaan tällaista, niin ää, kun sä teet tolleen, niin sit kun sä vaan klikkaat ylöspäin, niin sä löydät sen. Mutta jos sä haluat kopioida sen, itse asiassa tolleen, mitä mä äsken tein, eli sä oot kirjoittanut jotain, sit sä kopioida sen, sä Control A, eli Control All, eli Control Kaikki, ja sen jälkeen sä painat Control C, eli Control Copy, eli Control Kopioi, ja sen jälkeen kun sä aloit sen takaisin, sä painat Control V, eli Control, mä en tiedä itse mikä V on, mutta se on niinku äh, liitä, eli paste on mun mielestä liitä, jolloin se pitäisi olla P, mutta P on niin kaukana, niin sitä ei voi käyttää. Sillä tavalla pystyy kopipasteemaan. Jos joku sitä ei osannut vielä, tosta niinku vapa. Ei, vitsi, toi on kyllä vaikeeta. Haluatko vinkin? Kerro vinkki, kerro vinkki. Kerro ihmeessä vinkki, jos haluat. Tää nyt oli sellainen rage. Rage montage, bonusleveli. Tästä mennään. Öö, Vapa. Ei vitsi. Se on tosi hyvä vinkki. Se oli tosi hyvä vinkki, mutta nyt mä uskon, että se ei liity mitenkään tuohon noin, mutta. Okei. Okay. Että uh, et meet reunoille, niin ei ole vettä. Oh, oisko se, toimisko se myös tässä? Koska jos se toimii, niin me kokeillaan, kokeillaan. Koska mä en oo täysin varma. Jos toi on sellainen juttu, niin sittenhän me ollaan... meillä on kaikki hyvin, joten kautta me tulee käymään. Eli toisin siis sanoen, mennään siis tästä näin reunalle. Ja sitten mennään tänne sitten... Mä tippuin vaingossa, joo, silleen mä oon tehnyt tota noin, noin, noin kapevit tota mä ajoin tehdä silleen, mutta Jump over distance lukee, joten hypätään silti tän yli nyt, koska se pystyy nälkä Mennään ihan tähän reunalle, ja sittenhän se juttu mitä sä sanoit, eli woppa, ei pysty, ei pysty! Ei pysty! Te huijasitte mua! <coughs> Okei, okay, kokeillaan vielä kerran, koska voi olla, että mä vaan mokasin ekal kerralla, joten mennään tää ja reuna. Sitten ollaan silleen näin ja sitten. Wop. Ei, ei pysty! Ei pysty! Se ei pidä paikkaansa, se ei toimi aina. Joo, ja jos ei se ei toimi aina, niin se on vähän, vähän huono homma. Meidän ei pitäisi mennä tarpeeksi tähän näin. Sitten hypätään niinku eteenpäin. Okei, okay, on se mahdollista, on se mahdollista. Kyllä, te oikein pidätte, se pitää vaan ajoittaa ihan täydellisesti. Eli Noin, okei, okay, loistavaa. Sitten tähän näin, ja sitten mennään tästä näin eteenpäin. Mitä tää meneekin näin hitaasti näin, ja sitten... Ää, voiko voinko mä irrottaa shiftis point? Noin, yes, loistavaa! Loistavaa, loistavaa, loistavaa! Ja sitten tästä näin sama juttu, mennään ihan tähän reunaan, ja sitten ollaan sille Wop! Ei, mitä mä en painu? Mä en painu kontrolli, sen takia mä mokasin ton, sen takia mä mokasin ton, joten okei, okay, nyt pitää mennä vaan täysillä. Ups, okei, okay, me metin yli. Hmm. Me mentiin yli, ja mä ne tosta voi mennä yli. Okei, okay. eli tänne ja sitten. Vitsit! Vitsit, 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 fitsit, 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 fitsit. Okei, okay. mä nyt kokeilen tätä mappia. Good Hei, good luck sulle. Good luck todellakin, jos aiot kokeilla tätä karttaa. Noin, kattokaa tätä, kattokaa tätä, kattokaa tätä. Control pohjaa sitten. <laughs> okei, okay, ei se ihan mennykään niin, mitä mä oletin. Ei se ihan mennykään niin, mitä mä oletin. Okei, okay, mä hyppäsin vain tää näin. Tää ei ollut tarkoitus. Tää ei ollut tarkoitus, mutta mä luulen, että toi on niinku mahdollista kyllä hypätä silleen kanssa, että tota noin menis vaan silleen veden kanssa silleen vaan, että vappaa, sit vappaa, sit vappaa, sit vappaa, sit vappaa. Niin se on mahdollista mennä myös tolleen, mutta tota noin, niin,

Hu suosittelen hyppäämään. Iten suosittele hyppäämään. Toi oli nopeampi mennä tolleen, miten mä menin, joten totan, niin se on ihan oma valinta. Uh, jump over this and land here. Okei, okay, sanotaan, että hyppää tuohon. Uh, mitä jos mä teen tälle? Tää on ehkä vähän huijausta. Mistä on kautta voi ladata? Uh, jos sä menet minecraftmaps.com, en mä ihan varma mikä tämä nimi on. Jos sä etit parkour school, niin sä löydät sen myös. Tästä pystyy hyppäämään tonne, mutta mä luulen, että tää ei ole tarkoitus, että tätä saisi käyttää, mutta mä käytän silti. Töp, okei, en päässyt siihen, mä olisin haluan. Tähän me joka tapauksessa oltais jatketaan. Tästä pitää vaan mennä täysille, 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 täysille. Tässä on itse sama juttu, Ah, mitä äsken oli noissa Eli jos mä haluun, niin mä voin pysäytyä tähän näin silleen Mä painan shifti itseasiassa pohja Ja pääsen tähän näin maahan Niin mä pääsen ihan täällä laitaan Jolloin nyt kun mä oon tässä laidassa, niin te huomaatte Että mä pystyn liikkumaan tosi paljon nopeampaa Mitä täällä näin sisäpuolella Niin, niin sit kun mä oon tässä ihan laidassa Niin tästä pystyy tosiaan tekemään se täsmälleen sama juttu uudestaan Eli hetkonen, hetkonen, enkö mä nyt ookaan reunassa eks mä enää reunassa Okei, en oo ihan varma, mutta okei Tässä pystyy, Oppa, tolla tavalla. Niin pääsee tosiaan läpi. Shift of the block, find one spot from which you can jump uh, next block from it. Hetkone, täs just sanoo se sama juttu, mitä mä äsken tein. Loistavaa, loistavaa. Sit katotaas Uh, Okei, okay. mä voin hypätä tästä itse asiassa ylikin melkein. Katotaas pystyykö tästä hyppää yli, K kokeilla. Wopaa, pop! <laughs> Okei, okay. ei aleta pelleille, kun muuten käy niin, että me joudutaan niin kauas, että siinä me ollaan ongelmissa. Paa! Noin, loistavaa. Mennään tähän näin ja sitten yritetään päästä tästä mahdollisimman nopeasti noin. Ja sitten kun me ollaan tässä reunassa, niin sitten, oppa, ups, ei onnistuttu siinä. Meillä on toinen mahdollisuus vielä, meillä on toinen mahdollisuus vielä. Moi, en ole koskaan ollut sun livessä. Hei, mä oon että nyt oot löytänyt liven. Tervetuloa, tervetuloa. Ja tota noin, niin katsotaan sitten. Moisinko mä tippua alas? Täh, mikä juttu? Ha, mä oonkin alhaalla. Loistavaa. Sitten ei muuta kuin vaan tästä näin täysillä vaan eteenpäin, joten vapaa ei. Okei, okay, katsotaas katsotaan nyt. Aa, tästä oikeasti niinku löytää se kohta? jos mä menen ihan eteen suoraan, niin eiks mä alkaa... Miten mä oli silloin niin itsestä... Tossa äske... Tässä, tässä ollaan, tässä... No niin, nyt me oltiin äsken hetki irrotettuna. Nyt niin mä hukkasin sen taas, nyt niin mä hukkasin sen taas. Mennään tänne päin, tänne päin. Missä se on, missä se on se kohta? Ei se kohta ole kyllä tässä, mutta nyt me ollaan. Nyt me ollaan sellaisessa kohdassa, vapaa yli siitä. Jes, loistavaa. Sen jälkeen sama juttu. Okei, tästä kannattaa tehdä tosiaan nyt se juttu, että mennään tästä näin. Mahtavaa, tos mapis oli pelattavaa viiteen asti. Jep. Jep, tää oli kyllä ihan hyvä. Tää oli itse aika hyvin ajoitettu. Yllättävän hyvin ajoitettu. Mä onnistuin vähän viivittämään teitä. Hihi. Okei, okay, en tiedä onnistuuko. Mutta nyt mennään tosiaan tää reuna. Ja sit yritetään etsiä se spotti, mistä pystyy hyppäämään. Mä luulen, että nykyään, jos meillä on tota uh, niin... nyt kun me on yksi piste jotain tota noin, tullut, niin uh, sieltä on paljon niin kuin consistent. Eli tota niin, uh, mikä on consistent suomeksi? Kuka osaa, kuka osaa suomentaa mua, kun mä en osaa. Mä en, osaa, mä en osaa, suomentaa paljon, tota, niin helpompi toistaa, niin kuin se oli se pointti. Mutta nyt yritetään etsiä jostain se spotti, mistä kohtaa kuuluu hypätä. Ei täältä löydy, ei täältä löydy. No me voidaan hypätä todennäköisesti myös... Tost, ei, voida. ei voida. Ei voida! Ei voida! Ei voida! Voidaan! Voi, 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 voi. Mä voisin tehdä silleen, jos mä aloittais päästä tuonne, on no, nyt to, tonne, niin edemmäs menee nopeampaa, niin mä voisin tehdä silleen, mä vaan juoksisin sinne, mutta mennään nyt tästä näin. Mä luulen, että tästä pääsee jopa tälleen menemään, että mennään noin. Ei päästä. Voi joku! A kautta kill, kill, kill Kiitos. Löistävää, loistavaa. Okei. Okay. Woppa! Mennään tänne näin. Mennään tänne näin. Ja katsotaan sitten, älä paina tuplaveeta, sanoi siellä äh, noin, uhka. Niin, että jos tässä ei paina tuplaveitä, niin se löytää helpommin, niin kuin se tarkoitti. Tossa olisi ollut, mutta vitsi, kun sit, kun, sit, kun, se löytyy, niin sit, noin, äh, sitten, sitten se niin kuin kuitenkin hukkuu, hukkuu heti, joten se on ongelma. Nyt me ollaan, nyt me ollaan kohdassa, Ei vitsi, mä se silti, mä muokaisin silti. Tää, tää on niinku tonne noin mä pääsin, niin tää on valmis, joten ihan sekunti. Sekunti, jos tää on, jaksatte vielä, niin sitten kaikki on hyvin. Anna paina tupla V, mä en tiedä mitä sä tarkoitit sillä, mitä sä tarkoitit sillä, mutta joka tapauksessa me ollaan nyt tässä reunalla, loistavaa. Ja sitten tosta noin, yes, loistavaa. Ja sitten vappa, hypätään tähän näin, ja nyt katsotaan. Uh, lue se edellinen viesti. Edellinen viesti. Edellinen viesti. Voit shiftaa siinä palikan vieressä, sit vaan hyppää. Niin, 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 just ole mitä mä tein. Joo, jo, jo. Eli sen mä testaan, että pystyykö siin hyppää. Se oli se pointti, mitä sä tarkoitti. Joten sitä me kokeillaan, eli ei pysty hyppäämään. Nyt pystyy hyppäämään ja sit vaan hypätään. Loistavaa, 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 loistavaa. Tää on niin lähellä jo, niin lähellä, että tästä pääsee. Joten nyt katsotaan, ettei vaan vahingossa teidän mitään tyhmää. Noin, laskeuduttiin siihen. Ja sitten mennään tähän näin, näin. Ja sitten taas editään sitä spottia, etitään sitä spottia. edetään noin, löydettiin. Ja sitten What? What? Pop? Yes, yes, please, read up, read up, Yes, yes, yes! Woohoo! My toilet Start the show! Jossain näkyy ilotulituksia. Tittiri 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 tittiri. Jos haluun niin täällä on ollut joku sumotori vielä, mitä olisi voinut käyttää. Mutta kun mulla ei ole kavereita, niin mä en voi alkaa tossa leikkimään yhtään mitään. Mutta joka tapauksessa uudestaan, hei, show päälle. Me onnistuttiin tässä hommassa. Kertokaa mitä vielä te nyt olitte näistä. Jos te olette tosiaan nähdä enemmän tällaisia ja muistakaa ihmiset jättää tykkäystä tälle striimille. Jättäkää kommentteihin alas sitten, mitä te olette nähdä. Ja tota noin, niin joo, mun mielestä toi meni yllättävän hyvin. Joo, eihän parkourista tarvitse tupla vetää. ihan turha sellainen. Jep. samaa mieltä. Mutta joka tapauksessa, huh huh, sellainen mappi. Kiitos kaikille, jotka oli meissä, jos näin enemmän mappeja, niin muuta löytyy ja sairaasti tota, niin, öö, mappeja tuolta noin mun pääkanavalta. Kannattaa siellä käydä katsomassa, jos kiinnostaa. Ja tota niin, mun valittaa koko Huudaks mä liikaa, Punks mä liikaa, laita tota korvatulpat päähän, ei kun korvakuulokkeet päähän. Nuori henkilö vai ei? Mä nyt voi olettaa, että sä oot nuori, mutta henkilö kuitenkin. Me level se me mentiin just äsken. Me menti just äsken, se oli tuo äsken, mitä me vedettiin. Ja. Joo, eikä siinä. Kiitos kaikille, jotka oli messissä. Iso kiitos myös kaikille Kingkonnille. Sieltä löytyy Henny, Joksy, Nordsan ja sekä nyt uusin uusimpana Mystery Master. Kiitos, kun liityit takaisin Kingkonnaksi. Arvostan teitä erittäin paljon. Pysty tosiaan toteuttaa paremmin näitä. Tuette tota, toimintaa, jne, jne, kaiken mahdollista. Ja tota, pystyis mä käyttämään näitä. Wow, hei, mä pystyn käyttämään näitä kanssa. En mä ees no niin. No, näinhän me saadaan show pystiin, mutta Okei, kiitos kaikille Ja tota, me nähdään taas seuraavissa striimeissä Videossa, joka puolella kaikkialla, missäkin ikinä Niin siellähän me nähdään, ja siihen se on Moi ka.